No niin, tervetuloa sähköpannan testiin. Aloitetaan, ei me mitään ykköstä, kun vedetään kolmoselle suoraan. Olen Matti ja nyt testataan sähköpantaa. Ei tunnu missään. Koskettaako se minua? Ei. Mennäänpä sitten vitoselle. Tää antoi jo sormille hyvän tälle. Hei, onko mä immuuni? Ui, no niin, kyllä, sieltä tuli vähän kiristä. Muistakaa aina, safety first. Taso 7. Pitäisi tuntua. Juu, tuntuu. Elossa vielä. Sitten mennään 8. Ui vittu, kyllä se antaa. Ja sitten 10. Viimeistä 5. Joutuu vähän skarppaamaan. Voi vittu! Uudelleen. Ui saatana. Vittu. Koita kauan pystyt pitämään. En uskalla. Kyllä se aika häijyä teki. Kokeillaan. Ui saatana. Kyllä se aika häijyä teki.